No niin, katsotaanpa miten käy, kun siinä on tommonen haapa kenolla ja tietenkin tuonne jäänyt konkeloon tuohon mäntyjä vasten ja siinä on tietenkin aika suuri todennäköisyys, kun ruvetaan tuosta kaattaa, että se menee tuohon lavon katolle, mutta olipahan mukava se metänomistaja, niin se sanoi, että anna mennä vaan, ettei haittaa vaikka menee siihen lavon katolle, niin ruvetaanko kokeilemaan, että miten siinä käy. Menneekö se lavon katolle vai mihin se menee? Pari koivua ensin siitä alta pois. Sitten tuo haapa sitä viimeinen. Se oli jo mennä se koivu sinne. No. Vielä on lavosa katsomaan, katsotaanpa onko kauhua. Tällä tilaa tuona. Onkin, no ei vielä oikein oo tietenkin. Katsotaan. Hetkinen. Siihen halua kääntyä. Katsotaanpa uudestaan. Jokka tämä vielä onnistuu. Niin kummin se on onnistunut. Kaatuu tuohon katolle vasta, että se ei kaadu tuohon katolle. Hehe. Ei mennyt edes paskamakin kato. Tähän meni hyvin. Tähän meni hyvin. Pekka, lavon katto säilyy. Eli epäonnistui tämäkin homma.